lasit. Täällä on tapana kiskoa suoraan pullosta. Sä oot humalassa. Tätä ympäristöä ei kestä selvinpäin. Sun on parasta poistua. Mä en lähde minnekään, ennen kuin me ollaan ratkaistu, miten me lepytetään tytöt. Voisitko mä haluan sopia sun kanssa yhtään mitään? Isäsi on tietenkin vierittänyt kaiken syyn mun niskoilleni. Mä en ole. Turha esittää mitään pyhimystä. Tiedätkö, mitä muuta yhteistä meillä on kuin sukunimi? Menneisyys ja valheet. Sä tiesit adoptiosta. Sä tiedät jo Magnuksenkin. Sietää pojakin kuule, mikä on totuus. Nyt suu tukkaan. Rauhoitu nyt tässä, viti ruveta mummon tappelu erotuomariksi. En aio katsella vierasta, kun minun perhettä haukutaan. Jos et ole huomannut, niin asia koskee minun perhettäni. Jota sinä et oo ansainnut. Sun kaltaisen naisen ei ikinä olisi pitänyt saada yhtä ainutta lasta.